Atomic batteries to power. Turbines to speed. Roger. Ready to move out. Hello, everybody. Let's go. Welcome to the Washington Bar. Come swing with me. Halo, Washington Bar, Kaltsu. Mauno. No terve. Mikä Kaltsu? No mitäs tässä? Kauhea laihutussysteemi käynnissä. Ai jaa, onks sä alkanut jotenkin ripulikuurille? En oo ripuli kyllä, mutta kun vieläkin ostin liian ison kinkku, niin mä oon vieläkin niitä jämiä syönyt. Niin... Kannattaa vähän miettiä, millä laihuttaa. Niinhän se on. Niin se Mikko vaan laihuttiin koulunäkille, niin mä taas tuolla juomonäkille. No, sulla on henki päällä. No, Mites uusi vuosi meni? Ihan mukavasti. Säteetikkuja paukuteltiin ja... Säteetikkuja paukuteltiin? Eihän ne sillä paukahan, mutta... Sä teet ite suulla äänen. Joo, ja rakentaja jyskyteltiin. No se on kiva. Tiloja vaneettiin ja vaikka mitä tehtiin. Miten se on ollut pakkasia siellä? Kauhia pakkasia, aivan kauheita ollut kyllä viime aikoina. Tosiaan mä ihmettelin, kun mä oon niistä lukenut, kun että mä en tästä saa lukia melkein illaleistä, että on tulipalopakkasia. Tai siis tulipaloja ollut, niin johtuuko sitten, että on tulipalopakkasia? Eli onko se sama asia? Joo, en mä jaksa selittää. Sanotaan näitä on se suurin piirtein. No, sitä mä vähän ajattelin, kun vesijohot meille jääty kotona. Niinkö? Joo. No sun piti tilata tietenkin putkimiehen sulattaa. En mä raskinut. Ne on kalliita ukkoja, mutta kun... No miten sä oot saanut sitten vettä? No Tellu sanoi mulle, kun mä yksi aamu en jaksanut syödä teetä juo, niin mä kaijon vessan välistä alas, niin kuului semmonen blurp siltä. Ja se suli sillä katojaan. Se on tullut vaan nyt kallis, kun on teetä joutunut sinne kauheasti roudaamaan. Varsinkin kanomilla teetä, kun laittaa. Kyllä sitä hyvin sulaa, mutta se on kallista hommaa. Mitä, oli vessan pönttökin jää siihen? On. Siellä oli niinku, pitikö ne avanto pissata vai Joo, kuijaa mä oon yrittänyt pissaamana sitä vaikka millä tavalla tehdä, mutta kyllähän on tosiaan julmat pakkasensa. Ootte sä muistanut pukia lämpimästi, kun on tulos lähtee? Ole, ja mulla on kato pyörän Beatvapenkin, on sähköistui. Sähkölämmitysistui ja sehän on muutenkin roikunnukaan se polkupyörä aina myötä. Roikannokas on polkupyörä. Niin pitää kettingin vetryjänä. Mitä sä höpötät? No ettei jäänyt kettingin, se on innon päätä sutittamaan. Se on kahvan lämmittimet ja kaikkia. Mistä nää semmoset on saanut? No ite värkänen. No ei teen ne vanhasta hellasta. Siinä on se vastuksia. Toimiiko ne? Toimii oikein mukavasti. Ja kuule. No? Tää kaikki on mukavaa tää talavitu tullessaan, mutta sä äsken justiin muisteli yhtä joulua. Niin? 68 vuonna. Niin? Mä näin paras normaali ilmiö. Minkä? Paras normaali ilmiön se. Siis tämmösen paranormaali, mitä? Niin, mikäs? No joo, semmonen. Mikäs se semmonen oli, mitä näin? No kun meillä oli lumiukko pihalla, kun ei itse sen pyörittänyt. No ei kai siinä vielä mitään epänormaalia. No ei ookaan. Sehän nyt on ihan sinällänsä sukkela ilmiö ja joviaalikin, mutta sitä rupesi raukkaa paleilee yhtenä yönä ja mä saunaasin kiiputin. Aamulla ei kun vesiläiskäinen ja hattu ja porkkana. Ja ne rusinapikko oli hampaina, niin ne oli siinä viemärissä ne. No eihän siinä nyt mitään Oli epänormaalia. häipynyt jonnekin. Siinä nyt ei oo mitään epänormaalia. Ei vai? No mistä sä muuten tiesit, että lumiukkoa paleilee? Se sanois mulle. Vai näinkö mä sitten unta, mutta en oo varma. Mä oon yrittänyt tutkia vähän tämmösiä paranormaalia asioita, kun Tellu herran tuli kioskilta ja koputti oveen ja mä kysyin semmonen tikkari ja ne antoi jätski. Niin? Täytyy olla jotakin paranormaalia. Ei se yleensä tuommoinen jäätynyt talvisaikaa. Täytyy olla jotain omituista. Miten sä nuo sekaisit kuulostaa taas olevan? Ei mäkö? No. Mä oon aina uuden vuoden jälkeen tämmönen jännittynyt vähän. Ei pidä ottaa ne tosissaan. No ei varmasti. Polkupyörät roikassa sun muuta. Pitää olla kato. Muuten tuu mistään mitään. Muista pukia lämpimästi, kun käyt ulkona tosiaan, että palveluta, se saattaa vanhapana sitten tulla pissakin itekseen housuun, jos ei. Joo, tulee tämä rostata ilmiö. Niin, jos ei. Onko se muuten normaali vai paranormaali? On. Se tulee pissa ollut omia aikojaan. On se. Joo. Kerrankin mulle tuli pissi, vaikka ei yhtään pissittänyt. Onkohan siinä jotakin ufo-hommia? Mitä? Tellu laittoi se lautaskantelin katolle, joku sen takia pissa nousi. Mitä? Mene
Missä sä myymään sitä kaljaa kuule? No me soitellaan, kun sä oot vähän normaalistunut tuossa. Selvä. Okei. Hei hei. Heippa.